Tällä videolla laitearvostelussa Rode Wireless GO, langaton mikkijärjestelmä, eli kaksi kappaletta tämmöistä. Periaate on se, että tuonne puhutaan kautta lavalieriin, tää ottaa sen vastaan, ja sitten tuosta laitetaan piuha sisään, toinen menee järkkäriin, sit se tulee sun kameraa ylös. That's it, ei mitään muuta. Hyvin simppeli. Paritus tapahtuu näillä kahdella isolla napilla. Painetaan napit pohjaan. No, nämä on jo paritettu, mutta kuten näette, niin saman tien alkaa palkki vilkkumaan siellä. Toinen lähettää, toinen vastaanottaa. Noin simppeliä on käyttö. Sitten sama homma. Sammutetaan, noin, ja toinen sammutetaan, noin, noin helppoa se on laittaa päälle ja pois. Sitten niin desibelin säätö on tossa, kolme säätöä, low, medium, high, lataus USB-C:llä, hyvin simppeli, siinäpä ne periaatteessa on, akkuvalo, paritusvalo, tohon saat sitten deadcatin jos haluat, tosta noin kun laitetaan päälle, niin se on siinä. Hyvin simppeli. Ja tosiaan, kuten sanoin, niin piuha on tossa. Pussukka on tossa. Tavarat sisälle. Ihan kaikki ei mahu, mutta minkäs teet? Noin. Paketti on siinä. Mihinkäs käyttötarkoitukseen nämä on? No, periaatteessa paras käyttötarkoitus on järkkäri, DSLR-kamera, mikä nyt sitten ikinä onkaan. Eli toinen laitetaan järkkärin kylkeen, eli tuossa on malliesimerkki. Laitetaan tuohon vaikka kiinni. Noin. Sitten piuha mukaan. Ja piuha laitteeseen kiinni. Näin. Nyt sulla on äänitallennin järkkärissä, joka tallentaa ääntä. Sitten puhut, missä puhut, miten puhut, laitat lavalierin tai puhut suoraan tällä. Voit laittaa kaulaa pajahelmaan roikkumaan, se on sitä myöten selvä. Jos haluat vähän tuulisuojaa, niin laitat sen tuohon päälle. Oho. Noin. Ei haittaa pikkutuulet. Noin helppo. Ja suosittelen tosiaan, jos haluaa käyttää järkkäriä kuvaamiseen ja sitten niin siihen jonkun langattoman äänilähteen, niin suosittelen kyllä tätä. Ja tähän sitten lavaliermiikki kylkee, niin voi laittaa tämän moliskon piiloon, koska tämän kun laittaa sitten tuohon kaulalle roikkumaan, niin saattaa olla vähän, että se näyttää, voiko nyt sanoa jopa, että rumalta, mutta kumminkin. Mutta suosittelen kumminkin, vaikka on tämmönen molisko, niin äänenlaatu on todella hyvää. Katsotaan speksit tuossa kohta. Mutta kumminkin paketti itsessään on erittäin hyvä. Tätä nyt on hetken aikaa käytetty ja ei mitään vikaa ole näissä laitteissa tullut vielä vastaan. Ja oletan, että ei tuu, kun on Rode. Rode on yleensä ollut ihan laatumerkki. Ei siitä sen enempää. Suosittelen. Tässä muuta, akku kestää pyöreästi 7 tuntia. Että saa pitemmätkin tarinoinnit talteen. Mihinkään dokumenttikameratallennuksiin tuskin kannattaa, jos pitää akkuja latailla välillä. Toki jos ottaa monta näitä, niin sitten näitähän saat pariteltua monta laitetta yhtä aikaa, jos haluat. Joo. Mutta entäs sitten speksit? Hintalappu on siinä pyöreästi 200 hujakoilla, riippuen mistä otat. Langaton hertsitaajuus on 2,4 GHz. Se on itsenäinen langaton verkko, eli ei vaikuta muihin. Se kolmepuolikas, mikä on tuossa kylessä kiinni, niin se on TRS-liitin, jos haluat sen ulkoisen mikrofoni. Laitteiden paino 31 mg. No, laitteessa on myös tämä kolmiasteinen pädikytkin, eli kuten sanoin, mikä on tuolla toisessa laitteessa, niin miinus 0, miinus 6 ja miinus 12 desibeliä, niin saat sopiva äänentason. Mitäs muuta? No, pallokuvioinen konkkamikki.
Joo, kuten sanoin, 2,4 GHz sinne on se äänensiirto taajuus, ja se on 128-bittinen salaus, niin siihen ei muuttuu väliä. Kantamaan jopa 70 metriä näköyhteydellä. No joo, molemmat painaa 31 grammaa. Mitäs muuta? Jopa 8 settiä pystyy laittaa samaan settiin kiinni. No joo, siinäpä ne oli speksit. Hyvä setti, jos haluat järkkäriin kylkeen kiinni jonkun langattoman mikin, etkä halua mitään haulikkomikkiä tai jotain muuta vastaavaa, niin tässä on hyvä vaihtoehto siihen. Suosittelen. Jes, ei muuta kuin kohti uusia videoita.